Fun Park. Kyllä, todella hauska parkki. Lukee, ei tupakoida. Sitten. Tuossakin on tollanen. Sitten yleivä viihtyvyyden kannalta. Kato tuhkakuppi. Ja roskat pois. Roskat pois, kato kanssa. Sitten. Tuossakin on! Kattoka, siinäkin on. Sitten mennään tolpan toisella puolella. Siinäkin on. Vittu, tuollakin on no smoking. Tuossakin on yksi no smoking. Vittu, ne pistää paljon näin. Jumalauta, tuollakin on. Täällä on monta tämmöstä. Jumalauta, tuolla on toinen iso kyltti. Tuo kauka, mun takaa, mun takaa. Tuossa noin. Tuossa näkyy. Kyllä. Sit tossa on ei saa polttaa fanparkin itensä. Tampere. Ideaparkki. Se käytävä. Ovista sisään. Sieltä mulle suuku. Flipperi! Ja mun naama. Mikko Outoja, osta mulle EV. Fessa, mä löysin ne mitä sä oot aina etsinyt. Fraktaalia! Toi on fraktaali, Vesa. Paljon fraktaali. Mulla on fraktaalitausta. Raitaisia naisia. No tuolla. Tuolla se on minun kaverini. Se kattoo teitä. Fraktaali varaa sälyttimiä. Sairasta. Sairasta touhua tänään täällä. Kaupoissa. Ivi koittaako Helsingin sentillä voittaa? Joku vetti 30 äsken. Pelikoneiden hirmu. Kiitos. Ei. Joo, 60 sentin paikka tee. Tupla potin salat. 9 euroa. Nyt sä olet tomattakas. Vittu, mä oon nolla. Mä oon hyvin täällä. Älä pelaa 40 senttiä seuraavaksi. Joo joo. Sitten eurokutiin. Hyvä. Kato nyt se voittaa. Jeppen taika. Jeppen taika. Oh! Mä sanoin 8 senttiä. Jeppen taika. Eve laulaa. Lisää pelejä, lisää. Kato nyt. Tuplapotti antaa. Ykkönen antaa. Kato, 40 sentti. Oh. Mä sanoin ykkönen antaa. No niin. Sen näkee itse. Se näki itteensä. Eve. Se pelästyy. Vespa on terkkui. Yhtäkkiä näkyy vaan naa. Kato monta videoa mä teen ja jokaisella tulee Vespa on terkkui. Vespa on terkkui. Vespa on. Joo. Muistakaa pistäkää jakkoon kaikki vielä. Tää meidän ideaparkki ei syy. Niinpä. Käytiin syömässä ja... Syödään. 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 Lisää ruokaa. Mä haluan lisää ruokaa. Ei. Joo. Ei. Oli hyvää burgeri. Mikä se paikan nimi oli? Pancho Villa. Siellä on ne Lonely Rider ateria jo. Oli ihan jees. Kannatan. Viininkero. Miten voi olla? Even kiintoisat kaupat. Lapsia, mitkä on muovista tehty. Ihana toi. Ottakaa nyt muovilapsi. Eiku toi tuolla. Niin, tossakin on yksi valkoinen muovilapsi.
Aika saira ihmisiä ihmiset on. Teki lapsista muovia. Mennään toist R-assiin. Toisar-ass. Mennäänkö? -50%. Toistor. Espa tänne seuraavaksi, täältä saa. Eikö, onks tää? Ei, toi on vähän hallis. No, ei, mut siinä on vammonen, mut siinä on vaan se lippa. Vespa tänne sit ostamaan raastapipo. Tahtoo ajelemaan! Vette siihen ruusuun ja voitatte siitäkin pitää niin. Trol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 
Raitoja. Vespalle lahjatoive minulle. NHL päivän tai pyjamanasta liittyisi kaupan päälle. Juu, juuri tuollainen. Numero muisti. Evehoito. Kyllä. Kuvataan nyt vähän tälleen, kun tätä hienoa tämä kuvaa. Juuri näin. Hei, tommonen. Kato, tommonen ja sit mä menen siihen kyytiin ja sä voit joo. Aina ajaa sen. Joo. Mä näytän teille. Eikö se ollut suma? Joo. Tää on Tampere. Vesalle Tampereen kartta. Tää sun pitäis nähdä. Iso kartta Suomesta. Etitään Vespa Mynämäki täältä. Se on jossain tuolla. Tossa on Somero Vespa. Piikki. Tossa Turku. Turku? Mynämäki. Mynämäki. Nähääks sä Vesa? Mynämäki. Mennään Vesa uima. Mutta, katsellaan. Tässä on Tampere. Mulla on Tampere. Mulla on nyt Tampere. Mulla on Tampere. Katsellaan taas.